Oikein hyvää päivää taas kaikille. Se on Make. Make täällä näin. Eikä mitään. Tiedättekö mitä? Kysymys tämmönen, että minkälaisia videoita te haluatte? Siis onko ne testissä vai? Onko mitä tahansa muut? Uintivideoita ei tuu enää. Se on niin matalaa se vesi, niin ei niitä oikein voikka tulla. Se on vaan fakta. Mut hei, tiedättekö te mitä? Saatte ehdotella tänne kommentteihin, minkä te kiinnostais. Ja mikä olisi semmonen, mitä mun pitäisi tehdä. Laittakaa vaikka ideoita tulemaan ja mä toteutan niitä oman aikani mukaan. Eikä mitään muuta. Nähdään ensi videossa. Kiitos kun olette kattonut mun videoita tähän asti. Ja toivottavasti katsotte tästä eteenpäin. Moro.